mielessä. Toki ei ole nämä valot nyt tässä niin kuin kovin pitkälle ylety, mutta jos on vaikka, jos laittaa vaikka hyllyyn, niin sit kun siinä on kuitenkin seinät tulee silleen, niin näytti ihan sikakivalta. Ja tää on tosiaan ostoksien esittelyvideo. Ja tää on itse asiassa sellainen asia, mitä mä en ole ostanut, vaan mä sain tämän mun pikkusiskolta. Hän halusi mua vähän piristää, niin hän oli ostanut mulle tällaisen. Tää on ihana. Ihana. Ja mä tätä vaan tässä naputtelin ja totesin, että tästä tulee aika kiva ääni. Niin otin sen sitten tähän näin. Ja tää on ehkä Tokmannilta. Tässä on siis Tokmannien ostoksia. Tokmannin yhden vain. Ihan yhden Tokmannin ostoksia. Että what if? Ja tässä on nyt edellään lokakuuta, niin Lovenkoristeet on juuri nyt. Se oli paksumpi kuin mitä tässä on. Niin kuin jees, mutta
jos mä näin tämän. Ja olin, että hei, nyt mä otan tommosen, mitä tämä maksaa. Ja minä otin, mitäköhän tämä maksoi. Olisiko tämä nyt ollut sitten 6 €? Mutta tässä nyt on toki näitä lankoja sitten vähän enemmänkin, että saa oikeasti vähän katsoa, millä värillä sitten paikkaa minkäkin. Ja on vähän neulojakin lisää näköjään, kun tuossa 3 neulaa. Yksi neula mulla on ollut. Yksi ja sama neula. Että on nyt sitten vähän paikkaamistarvikkeita lisää. Oikeasti kannattaa paikata. Eikä tarvitse niin kuin, siis mulla ei ole minkäänlaisia käsityötaitoja. Mut siis ihan... Mistä siihen on tullut reikä tähän jonkin rintaan, siis luultavasti kissasta. En kyllä tiedä, kun se oli oikeasti semmoinen isompi reikä. Se olisi oikein niin kuin, vähän, no ei nyt iso, mutta isompi kuin kissan kynnestä olisi niin kuin tullut. Sitten, mutta se on, se tuli siihen niin kuin tyyliin heti.
esiintyä tää kielen pialle, mutta tajusin, että sit sitä ainakin menee mun kielelle. Tuossa kamerassa, mutta tälleen
paljalla silmällä vähän niin kuin violettiin menevä. Kyllä se varmaan on aika vaan punainen. Mut siis poskipuna kautta tätä voi myös laittaa huuliin. Ja mulla on tällainen ollut semmonen paljon vaaleampi, paljon vaaleanpunaisempi. Ja mä oon kyllä siitä, se on ehkä vähän sellainen, mun mielestä sitä saa laittaa aika paljon, että se näkyy. Esimerkiksi nyt mulla on sitä, mutta mä laitoin sitä aika vähän, eikä se vähän näkyy. Silleen, mä tiedän, mä laitan ehkä vähän puuteria niin kuin paljon sit siihen päälle kuitenkin, niin se vähän peittää sitä sitten, mutta... Mut joo, käytän sen kyllä loppuun. Mutta oon ajatellut, että ehkä tämmönen tummempi punainen voisi olla mulle parempi. Eikä. Niin otin sitten tämän. Ja tässä on tosi hyvä toi justiin, että jos se ei mene poskipunaksi, niin sit voi käyttää huulilla. Tai jos se ei mene huulilla, niin voi käyttää poskipunana. Mä en oo sitä.
tasaiseksi koko videon ajaksi. Näytinkö mä tätä ollenkaan sillä pysähtyen paikalleni? Mä en tiedä. Mä muistan enää. Mä rupesin vaan naputtelemaan tätä vissiin saman tien. Nap, nap. Naputtelemaan. Voisin myös tehdä niin kuin meikkiääniä videoon, mutta tässä nyt tuli aika paljon näitä meikkiääniä kyllä, että en mä sitä nyt varmaan tänään tee. Mutta sillä meikkipussilla siis toivottiinkin, että tekisin sillä lisää, niin sitä voisin kyllä tehdä. Sen siis minkä ostin Barcelonasta. Ihania lämpöisiä, pehmoisia energioita.